How many of you have brought your Bible with you? Kuinka moni on tuonut Raamatun mukanaan? Can you hold it like this, Voitteko pitää sitä näin? with the back away from you? Niin, että tämä selkemys osoittaa poispäin teistä. Now look for the dirty bits. Ja sitten katsokaa niitä likaisia kohtia siellä Raamatussa. What does that tell you? Mitä se sinulle sanoo? Mistä se puhuu? Are you reading the whole Bible? Luetko koko Raamattuasi? Okay, put your Bibles down. Okei, laitetaan Raamatut pois. What should we be telling the world about God? Mitä meidän tulisi kertoa maailmalle Jumalasta? If we shouldn't tell them that God is love, what should we tell them? Jos meidän ei siis tulisi kertoa heille, että Jumala on rakkaus, niin mitä meidän tulisi heille kertoa? Some people have suggested we should say God is good. Jotkut ovat ehdottaneet, että meidän tulisi puhua ja kertoa, että Jumala on hyvä. And that is a biblical word. Ja se on aivan raamatullinen sana. Everything God made in the beginning was good. Kaikki se, mitä Jumala loi alussa, se oli hyvin tehty. Because God himself is good. Koska Jumala itse on hyvä. And when he looked at the work of his hands, he said that is very good. Ja kun hän katseli kättensä työtä, hän sanoi, että kaikki on hyvin tehty. So how about telling the world that God is good? No entäs jos kertoisimme siis maailmalle, että Jumala on hyvä? But I don't think we can do that either. Olen kuitenkin sitä mieltä, että meidän ei ehkä tulisi tehdä niinkään. Because the word good has many, many meanings. Sillä sanalla hyvä, silläkin on niin monia merkityksiä. We talk about a good meal, Puhumme hyvästä lounaasta, good weather, hyvästä säästä, even good dog. jopa hyvästä koirasta. So what do we mean by good? Joten mitä me siis oikeastaan määrittelemme sanan hyvä? Originally the word good meant perfect. Alkuperäisesti tuolla sanalla hyvä tarkoitettiin täydellistä. It was an absolute word, Se oli tämmöinen absoluuttinen sana. but it has become a relative word. Mutta siitä on tullut tällainen sana, joka ei ole täysin absoluuttinen, vaan siinä on vivahde-eroja. So we apply it to anything or anyone who brings us pleasure. Joten me käytämme ja sovellamme tuota sanaa kaikkeen, joka tuottaa meille mielihyvää. So good holiday, Joten hyvä loma, good weather, hieno hyvä sää, anything that brings us pleasure we now call good. kaikki mikä tuo meille mielihyvää, me nimitämme sitä hyväksi. So if we say God is good, Jos me siis sanomme, että Jumala on hyvä, people assume that he is there to bring us pleasure. niin ihmiset ajattelevat, että hän on siis olemassa tuottaakseen meille mielihyvää, To make and keep us happy. jotta hän tekisi ja pitäisi meidät onnellisina. One day a man came to Jesus Eräänä päivänä eräs mies tuli Jeesuksen luokse. and said, "Good master, Hän sanoi, hyvä mestari, what must I do to inherit eternal life?" mitä minun tulisi tehdä, että iankaikkisen elämän perisin? And Jesus immediately challenged him. Ja Jeesus välittömästi haastoi häntä. Why did you call me good? Miksi sinä sanot minua hyväksi? There is no one good except God alone. Ei ole ketään toista hyvää kuin Jumala ainoastaan yksin. So really we should keep the word good for God alone. Joten totta on, että meidän tulisikin säilyttää tuo sana hyvä määrittämään vain Jumalaa. In its absolute sense, he is the only good person Sillä in the universe. tuon sanan absoluuttisessa merkityksessä Jumala on ainoa, joka täyttää tuon sanan hyvä merkityksen. But I wonder if Jesus was making a very subtle point. Mutta musta ajattelen ehkä näin, että Jeesus otti tämän asian aivan erityistä syystä nyt esille. When he said, "Why do you call me good?" Kun hän sanoi, miksi sinä kutsut minua hyväksi? Are you saying I am perfect? Hän ehkä halusi sanoa
tarkoitatko sinä, että minä olen täydellinen? Have you even recognized that I am God? Oletko jopa saanut selville, että minä olen Jumala? He was really saying, what do you mean by good? Hän oikeastaan sanoi, mitä sinä tarkoitat sanalla hyvä. So since the word good no longer is used in an absolute sense, Ja koska tuota sanaa hyvä ei enää nykyään käytetä tällaisessa tarkoin määritellyssä absoluuttisessa merkityksessään, I don't think it's going to help to use that word when we talk about God. en usko, että se auttaa asiaa, kun me käyttämme tuota sanaa määrittämään Jumalaa. So we are looking for a word that will describe God. Joten me siis nyt etsimme sanaa, joka määrittäisi Jumalan. A word that will bring together all the different sides of God's character. Sanan, joka kokoaisi yhteen kaikki Jumalan luonteen eri puolet. Because as you read the Bible, you find apparently contradictory things about God. Sillä kun luet Raamattua, havaitset ja löydät välillä jopa vähän vastakkaisia Jumalaa määrittäviä asioita. He loves people and he hates people. Hän rakastaa ihmisiä ja hän vihaa ihmisiä. The Bible says both. Raamattu sanoo selvästi molempia. He heals people and he kills people. Hän parantaa ihmisiä ja hän tappaa ihmisiä. The Bible says both. Raamattu puhuu molemmista. He blesses people and he curses people. Hän siunaa ihmisiä ja hän kiroaa ihmisiä. The Bible says he does both. Raamattu kertoo, että hän tekee molempia. He pardons people and he punishes people. Hän pitää ihmisistä huolta, hellii heitä, mutta hän myös rankaisee And ihmisiä. so you begin to think there are two sides to God's character. Joten alat ajatella, että Jumalan luonteessa on ikään kuin kaksi puolta. Some have even claimed that he was schizophrenic. Jotkut ovat jopa väittäneet, että hän on skitsofreeni, jakomielitautinen. Others have said that God is moody, has good moods and bad moods. Joskus jotkut väittävät, että Jumalalla on välillä semmoisia hyvän tuulen puuskia ja pahan tuulen puuskia. That he has good days and bad days. Että hänellä on hyviä päiviä ja huonoja päiviä. And you hope that it's one of his good days. Ja sitten sinä elättelet toivoa, että nyt olisi hänen hyvä päivänsä menossa. That's more like the God Allah. Tällainen on ehkä mieluumminkin Allah. You can never be sure whether Allah will do one thing or the other. Nimittäin siitä ei koskaan voi olla täysin varma, tekeekö Allah näin vai noin. Paul says in his letter to the Romans, Paavali sanoo roomalaiskirjeessä, look at the goodness and the severity of God. katsokaa Jumalan hyvyyttä ja Now what we need is an understanding of God that will bring these two sides together. me tarvitsemme ymmärrystä, jonkinlaista ymmärrystä siihen, joka tuo nämä Jumalan molemmat puolet yhteen. God is not subject to good and bad moods. Jumala ei suinkaan ole hyvän tai pahan tuulen niin kuin heiteltävissä. You could never rely on him if you didn't know what he was like today. Eihän häneen koskaan voisi luottaa, jos et tietäisi, millä tuulella hän tänään mahtaisi olla. The word love will not bring these two sides of his character together. Sana rakkaus ei yhdistä näitä kahta Jumalan puolta. How can you talk about a loving God who curses people? Kuinka voidaan puhua rakastavasta Jumalasta, joka kiroaa ihmisiä? A loving God who hates people? Rakastavasta Jumalasta, joka vihaa ihmisiä? A loving God who kills people? Rakastavasta Jumalasta, joka tappaa ihmisiä? It just sounds to the unbeliever like contradictory nonsense. Sehän vaikuttaa uskosta osattomalle aivan tällaiselle ristiriitaiselle vastakkainasettelulle. And it is because we start with the word love. Ja se johtuu siitä, että me aloitimme sanalla rakkaus. Of course, the world does not want to hear about both sides of God. No on tietenkin totta, että maailma ei halua kuulla näistä molemmista Jumalan puolista. The world only wants to hear about the nice side. Sillä maailma haluaa tietysti kuulla vain
tuosta mukavasta puolesta. The kind, gentle, compassionate God, Ystävällisestä, mukavasta, myötätuntoisesta Jumalan puolesta, who would never hurt anyone. joka ei koskaan vahingoittaisi ketään. And the church has fallen into the trap Ja seurakunta on nyt langennut tähän ansaan, of telling people what they want to hear, kertoessaan ihmisille sitä, mitä he haluavat kuulla. of presenting only one side of God's character, Esittämällä, julkituomalla vain toisen puolen Jumalan luonteesta. of talking about heaven but not hell, Puhumalla taivaasta, mutta ei kadotuksesta. of talking about the love of God but not about the anger of God. Puhumalla Jumalan rakkaudesta, mutta ei Jumalan vihasta. And we are guilty, therefore, of presenting them with only half the truth. Me olemme siis syyllistyneet tuomaan julki vain puolitotuutta. And the result is that nobody is afraid of God. Ja tästä on tuloksena se, että kukaan ei pelkää Jumalaa. If there is one thing missing from our society today, it is the fear of God. Jos on olemassa jokin yksityinen seikka, joka meidän yhteisöstämme nykyään puuttuu, niin se on Jumalan pelko. And that's because it's missing in the church as well. Ja se johtuu siitä, että myös seurakunnalta tuo totuus on kadonnut. Missing from our worship, Meidän palvonnastamme se on puuttunut. missing from our evangelism. On puuttunut meidän evankelioimisestamme. But the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mutta Herran pelkohan on viisauden alku. And there is as much about the fear of the Lord in the New Testament as in the Old. Ja totta on, että sekä Uudessa että Vanhassa testamentissa puhutaan Herran pelosta yhtä paljon. When you present a God who would never hurt anybody, nobody is afraid of him. Jos tuot julki Jumalaa, joka ei koskaan loukkaa ketään, niin tuloksena on se, että kukaan ei myöskään häntä pelkää. But it's the fear of the Lord that keeps people out of sin. Mutta Herran pelko pitää ihmiset poissa synninteosta. There are things the world is doing now that they would never dare to do if they feared the Lord. On asioita tässä maailmassa tällä hetkellä, mitä ihmiset tekevät, jota he eivät tekisi koskaan, jos pelkäisivät Jumalaa. But we have been presenting a one-sided view of God that nobody would ever be afraid of. Mutta me olemme tuoneet esille Jumalasta vain toisen puolen, jota kukaan ei koskaan pelkäisi. So somehow we must reconcile these two aspects of God. Joten meidän täytyy jollain tavalla uudelleen tuoda esille, yhdistää nämä kaksi Jumalan puolta. I believe we can do it with one word Ja uskon, että voimme tuon saada aikaan yhdellä sanalla, that is in our languages, joka sana on meidän kielen käytössä. though it is rarely used. Vaikkakin sitä harvoin käytetään. It's a bit like agape, Se on vähän niin kuin tuo sana agapeekin, which the Greeks hardly ever used jota kreikkalaiset harvoin käyttivät, until Jesus came into the world. kunnes Jeesus tuli maailmaan. And here is the word. Ja nyt tuo sana. God is righteous. Jumala on vanhurskas. And quite quickly with that word, we have brought both sides of God together. Ja hyvinkin nopeasti yhdellä sanalla olemme yhdistäneet Jumalan molemmat puolet. The word love does not bring those two together, Sana rakkaus ei tuo noita molempia puolia yhteen, but the word righteous does. mutta sana vanhurskaus tuo. Do you know, I have never been asked this question. Ymmärrätkö, minulta ei ole koskaan kysytty seuraavaa kysymystä. How can a righteous God send anyone to hell? Kuinka vanhurskas Jumala kykenee ketään lähettämään helvettiin? Nobody's ever asked me that, Ei minulta ole koskaan tuota kysymystä because esitetty, the question answers itself. sillä siinä jo kysymys vastaa itse itseensä. They only ask me, how can a loving God do that? Minulta kysytään vain, kuinka rakastava Jumala voi tuon But tehdä. when you say, how could a righteous God do that? Mutta kun sanot, että kuinka vanhurskas Jumala voisi tuon tehdä,
You've asked the right question. Olet kysynyt oikean kysymyksen, You don't need an answer. mutta et tarvitse enää vastausta. Why does God love some and hate some? Miksi Jumala vihaa jotakuta ja rakastaa toista? Because he is righteous. Koska hän on vanhurskas. Why does God cure some and kill some? Miksi Herra Jumala parantaa toisen ja tappaa toisen? Because he is righteous. Koska hän on vanhurskas. Why does he pardon some and punish others? Miksi hän pitää huolta toisesta ja Because he is tekee righteous. toiselle taas antaa niinku kurinpalautusta? Because Koska he hän is on righteous. vanhurskas. It is not because he is arbitrary. Ei se ole sen tähden, että hän käyttäytyy mielivaltaisesti, It's because he is righteous. vaan se johtuu siitä, että hän on vanhurskas. Everything he ever does is because he is righteous. Kaikki, mitä hän tekeekään, johtuu hänen vanhurskaudesta. Everything he says is for the same reason. Kaikki, minkä hän sanoo, johtuu samasta syystä. God is totally consistent, Jumala on täysin niin kuin keskittynyt. totally reliable. Häneen voi täysin luottaa. He will always do the right thing. Hän tekee aina oikein. He will never do the wrong thing. Hän ei koskaan tee vääryyttä. Aren't you glad about that? Etkö ole tästä onnellinen? Aren't you glad that our universe is in the hands of a righteous God? Etkö ole iloinen siitä, että meidän maailman kaikkeutemme on vanhurskaa Jumalan käsissä? I know we're not in church, but you can say hallelujah. Täällä voi sanoa halleluja, vaikka ei seurakunnassa ollakaan. But no, don't say it because the preacher told you. Mutta älä sano sitä sen tähden, että saarnaaja käski sun sanoa. Amen? Amen. Say it because your heart wants to say it. Sano se silloin, kun sun sydämesi haluaa sen And sanoa. you will encourage me if you say it. Ja minua sinä kyllä rohkaiset But I'm sanomalla not sen. encouraged when I have to pull it out of you. Mutta silloin en tule rohkaistuksi, jos minun täytyy se vetää sinusta ulos. Even houkutella though ulos. this doesn't look like a church, doesn't matter. Ja vaikkei tämä nyt näytäkään kirkkorakennukselta, niin ei sillä ole väliä. Heart is full of something, let it out. Jos sydämesi täyttyy jollain, niin anna tulla ulos vaan. Amen? Amen. No, why did you respond to me? No miksi nyt minuun reagoit? All right, I won't. Okei. Okay, let's get back to where we were. Mennään siihen, missä oltiin. God is righteous. Jumala on siis vanhurskas. Therefore, he loves the righteous. Anteeksi. Se ei ole tarkka käännös, mutta käytetään sitä, jos rouva haluaa. I didn't mean that we were entering into dialogue. Sorry. There's a problem with one words. So the righteous, you can translate it a couple of different ways, but I'm using the older way. So Oh, I see, right. Okay. So it is because God is righteous that he loves the righteous. Se, että Jumala on vanhurskas, johtuu siitä, hän rakastaa vanhurskaita. And it's because he is righteous that he hates the wicked. Ja samasta syystä, koska hän on vanhurskas, hän myös vihaa väärintekijöitä. So his loving people and his hating people are the same. Joten ne ihmiset, joita hän rakastaa ja vihaa, ne on samoja henkilöitä. But if you just preach a God of love, you will have problems explaining all this. Mutta jos sä saarnaat vain Jumalaa, rakkauden Jumalaa, niin sulle tulee ongelmia, kun selität tätä kaikkea. Let's go back to what we mean when we say God is righteous. Mennään nyt takaisin siihen ja selitetään se, mitä me tarkoitetaan sillä, kun me käytämme Jumalasta sanaa, että hän on vanhurskas, oikeudenmukainen. Take the negative side. Otetaan ensin nuo negatiiviset asiat puolet. He cannot do anything wrong. Hän ei voi tehdä mitään, mikä on väärin. I once took a sheet of paper Otin kerran paperipalan and I wrote at the top, ja kirjoitin yläreunaan the things Almighty God cannot do. asioita, mitä kaikkivaltias Jumala ei voi tehdä. And I quickly had 30 things written down. Ja hyvin pian olin paperilleni saanut 30 eri asiaa mainintaa. I started by saying he cannot tell a lie. Aloitin kirjoittamalla, hän ei voi valehdella. Then I wrote he cannot break a promise. Sitten kirjoitin, hän ei voi rikkoa lupausta. And I wrote so many things Ja down. näin kirjoitin niin monta mainintaa paperille. He cannot have an impure thought. Hänellä ei voi olla epäpuhtaita ajatuksia. He cannot tell a dirty joke. Hän ei voi kertoa likaista vitsiä. He cannot
speak an untrue word. Hän ei voi sanoa mitään, joka ei ole totta. He cannot do anything unfair. Hän ei voi tehdä mitään epäreilua. And as I wrote all these Ja down, kun kirjoitin kaikkia näitä paperille, I realized with a shock, tajusin, I've done most of these things. että minähän olen kyennyt tekemään useimpia näitä, mitä olin tähän paperille kirjoittanut. But that doesn't make me bigger than Almighty God. Mutta ei se tee minusta kaikkivaltiasta Jumalaa suurempaa. That didn't bring me to a position of pride. Se ei myöskään tehnyt minusta ylpeää. I can do things that you can't do, God. Minä kykenen tekemään asioita, joita sinä et Jumala kykenekään. It had the opposite effect on me. Sillä oli täysin päinvastainen vaikutus minuun. I've done things that you could never do. Minä olen tehnyt sellaista, mitä sinä et koskaan voisi tehdä. That begins to bring a sense of sin. Se alkaa tuoda minulle synnin tuntoa. Have you never told a lie? Oletko sinä koskaan valehdellut? Have you never broken a promise? Oletko sinä koskaan rikkonut lupausta? Ask yourself. Kysy itseltäsi. You've done things that God could never do Olet tehnyt asioita, joita Jumala ei koskaan kykenisi tekemään, because you are unrighteous koska sinä et ole and vanhurskas. He is righteous. Ja hän on vanhurskas. Not only cannot He do anything wrong, On niin, että hän ei vain ainoastaan voi olla tekemättä mitään pahaa, but everything He does is absolutely right. vaan kaikki, mitä hän tekee, on aivan tarkalleen ja absoluuttisesti oikein. I find that faith keeps me going. Minun mielestäni tuo usko pitää minut liikkeellä. In 1975, my wife was dying of cancer. Vuonna 1975 minun vaimoni oli kuolemaisillaan syöpää. And doctors were fighting for her life. Ja lääkärit taistelivat hänen elämänsä puolesta. But God had mercy on us. Mutta Jumala armahti And meitä. He stepped in Ja hän astui esiin and removed all trace of the cancer. ja siirsi kaikki syövän merkitkin syrjään. And she's still with me. Ja vaimoni on edelleen kanssani. I think I can safely say she's healed Voin aivan varmasti ja turvallisesti sanoa, että hän on parannettu. because 30 years later there is no trace. Sillä 30 vuotta myöhemminkään vieläkään ei ole merkkiäkään syövästä missään. But my daughter Mutta developed tyttäreni leukemia when she was 36. 37-vuotiaana hänessä havaittiin leukemia. And the doctors gave her 5 or 6 months to live. Ja lääkärit antoivat hänelle 5 tai 6 kuukautta elinaikaa. And I went for a walk with the Lord. Minä lähdin kävelylle Herran kanssa. And I said, Lord, you know the end from the beginning. Sanoin, Herra, sinä tiedät kaiken alusta loppuun asti. Would you please tell me, is she going to die or not? Kertoisitko minulle, tuleeko tyttäreni kuolemaan vai ei? And the Lord told me Ja Herra vastasi, that she was going to die. että hän kuolisi. And I said, Lord, I have only one prayer. Mä sanoin silloin, että Herra, minulla on vain yksi rukous. Please, Voi kunpa olisi, not 5 or 6 months of suffering. että hän ei joutuisi kärsimään 5 tai 6 kuukautta. Please make it much quicker. Herra, tee se paljon nopeammin. And 3 weeks later, she'd gone. Ja 3 viikkoa myöhemmin tyttäreni oli jo poissa. Now it's amazing, but sometimes when I talk about my wife's healing, yes, there is a hallelujah and clapping. Hämmästyttävää on, että kun puhun vaimoni parantumisesta, niin kyllä kuuluu hallelujaa, huutoja ja kätten taputuksia. But when I talk about my daughter, Mutta silloin kun puhun tyttärestäni, there is silence. tulee täydellinen hiljaisuus. But I praise God that He does everything right. Mutta minä ylistän Jumalaa siitä, että hän tekee kaiken oikein. And that one day I shall know that everything He did was absolutely right. Ja on päivä, jolloin minä tiedän, että kaikki mitä hän teki oli aivan ehdottomasti oikein. I can't share this with you, En kykene jakamaan tätä nyt kanssasi,
But the Lord has told me why he took my daughter at 36. Mutta Herra on kertonut minulle, miksi hän otti tyttäreni luokseen 37-vuotiaana, Which was very gracious of him, joka oli hänen kohdaltaan suuri armon osoitus. because I now know that it was absolutely right. Koska minä nyt tiedän, että siinä tapahtui täydellinen I oikeudenmukaisuus. had to believe it at the time, Minun tuli silloin vain uskoa but siihen, now I know. mutta nyt minä jo tiedän sen. And when you are in a situation with questions, Ja kun olet tilanteessa, jossa sinulla on kysymyksiä, and I am comforted that Jesus in his humanity had questions, ja olen myös lohdutettu sillä tosiasialla, että Jeesuskin inhimillisyydessään oli kysymysten keskellä. my God, why have you left me? Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? It's a very human question. Se on hyvin inhimillinen kysymys. But Jesus knew that it was absolutely right. Mutta Jeesus tiesi, että se oli aivan totuudenmukainen, oikea hetki. He didn't know it at the time, Hän ei silloin sitä ymmärtänyt eikä tiennyt, but he knew it before and after. mutta hän tiesi sen tuota tilannetta ennen ja sen jälkeen. Parents who've lost babies Vanhemmat, jotka menettävät lapsensa, have often asked me, what has God done with our baby? usein kyselevät, että mitä Jumala on tehnytkään meidän lapsellemme. And I tell them honestly, I don't know. Minä vastaan heille rehellisesti, en tiedä. I can't tell you, En minä kykene sitä sanomaan, because the Bible doesn't answer that question. sillä Raamattu ei vastaa siihen kysymykseen. But both Catholic and Protestant preachers have tried to answer the question. Mutta sekä katoliset että protestanttiset saarnamiehet ovat yrittäneet löytää vastaukset tuohon kysymykseen. And come up with all kinds of speculation. Ja ovat päässeet vaan monenlaisiin spekulaatioihin, erilaisiin päätelmäarvioihin. But I tell parents, honestly, I do not know. Mutta minä vastaan vanhemmille rehellisesti, minä en tiedä. But I do know God, Mutta minä tiedän and I know him well enough to know that he will never do anything wrong. ja tunnen Jumalan niin tarpeeksi hyvin, ettei hän koskaan tekisi mitään vääryyttä. And I know that one day, Ja tiedän, että eräänä päivänä, when I find out what he did with that baby, kun minä saan selville, mitä hän teki tuon lapsen kohdalla, I will be able to say, God, you did the right thing. kykenen vastaamaan ja sanomaan, että Jumala, sinä teit oikein. In such situations, you need to know that God is righteous. Sellaisissa tilanteissa sinun tulee ymmärtämällä ymmärtää se, että Jumala on vanhurskas. That whether he tells you what he's doing or not, Kertooko hän sitten sinulle, mitä hän tekee tai ei kerro, you know that what he's doing is absolutely right. niin sinä tiedät, että sen mitä hän tekee on aivan ehdottomasti oikein. And one day he'll explain it to you. Ja tulee päivä, jolloin hän myös sen sinulle selittää. But that's a faith that can cope with healing and death. Mutta tämä on nyt sen kaltaista uskoa, joka pystyy tulemaan toimeen sekä parantumisen että kuoleman edessä. It's a faith that Abraham had Sellainen usko, jollainen Abrahamillakin oli. when he said, shall not the judge of all the earth do right? Kun hän sanoi, eikö kaikkivaltias Jumala tekisi oikein. God will never do anything unfair Jumala ei koskaan tee mitään epäreilua or unjust tai epäoikeutettua or unrighteous, tai epävanhurskasta, because he is a righteous God. koska hän on vanhurskas Jumala. When Jesus prayed, do you know how he addressed his Father? Kun Jeesus rukoili, tiedätkö miten hän kohtasi tai nimitti isäänsä? He never said loving Father. Hän ei koskaan sanonut rakastava isä. He used to pray like this. Hän rukoili yleensä näin. Righteous Father. Vanhurskas isä. That was his favorite title for God. Tämä oli hänen suosikkitapansa, But jolla you hän know- nimitti Jumalaa. He never preached publicly about Father, Mutta julkisesti hän ei koskaan saarnannut isästä, only to his disciples, vain opetuslastensa keskuudessa. because Father
was another precious pearl. Sillä isä oli jälleen yksi näistä kallisarvoisista helmistä. But even in his private prayer, Mutta jopa yksityisissä rukouksessaan righteous Father, vanhurskas isä, you will never do anything wrong. sinä et koskaan tee mitään väärin. Everything you do will be absolutely right. Kaikki mitä sinä teet tulee olemaan ehdottomasti oikein. And that's the God we should be talking about. Tällaisesta Jumalasta meidän tulisi A puhua. God who is righteous. Jumalasta, joka on vanhurskas, oikeudenmukainen. Now that will be both good news and bad news to people. Ja tämä tulee pitämään sisällään sekä hyviä että huonoja uutisia ihmisille. When Paul was describing his gospel in the letter to the Romans, Kun Paavali kuvaa evankeliumiaan roomalaiskirjeessä, he began by saying what God is angry about. hän aloittaa kertomalla siitä, mikä Jumalaa suututtaa. And one of the first things he mentioned was homosexuality. Ja yksi ensimmäisistä asioista, minkä hän mainitsee, on homoseksuaalisuus. God is angry when we abuse each other's bodies. Jumala on vihainen siitä, kun me hyväksi käytämme toinen toistemme ruumiita, kehoja. But Romans chapter 1 goes on to talk about antisocial behavior. Mutta roomalaiskirjeen 1. jatketaan myös tämmöistä epäsosiaalisesta käytöksestä. The rebellion of children against parents. Siinä puhutaan lasten kapinasta vanhempia vastaan. The spread of vice and crime. Siinä puhutaan rikosten leviämisestä. These are the things that makes God angry. Nämä asiat, rikollisuuden leviäminen, nämä kaikki vihoittavat Jumalaa. Which means, for example, that God is very angry with my country. Joka tarkoittaa sinällään sitä, että Jumala on varsin vihainen minun maalleni. And if you read Romans chapter 1 carefully, Ja kun luet roomalaiskirjan 1. lukua tarkasti, you will find that he is angry with Finland too. ymmärrät pian, että Jumala on myös suuttunut Suomelle. And Finland needs to be told that. Ja Suomen tulee saada kuulla se, Because it's against that background that you can preach the gospel. sillä tuota taustaa vasten voit saarnata sitten evankeliumi. But who in Finland is telling this country that God is angry? Mutta kuka Suomessa saarnaa, kertoo tälle maalle, että Jumala on vihainen? Not those who are constantly talking about his love. Eivät ainakaan nuo, jotka jatkuvasti puhuvat hänen rakkaudestaan. If we believe that God is righteous, Jos me uskomme, että Jumala on vanhurskas, there are two things that he must do. on kaksi asiaa, jota hänen tulee tehdä. He must punish all evil. Hänen tulee rangaista kaikkea pahaa. If he doesn't punish all wrongdoing, he is not righteous. Jos hän ei rankaise kaikkea pahan tekemistä, hän ei ole vanhurskas. Which means that nobody escapes justice. Joka tarkoittaa sitä, että kukaan ei pääse oikeudenmukaisuutta pakoon. God is very Huomiota patient. pakoon. God is very patient. Jumala on hyvin kärsivällinen. He doesn't punish people within a week. Hän ei rankaise ihmisiä viikon sisällä. The world would be very different if he did. Maailma olisi hyvin erilainen, jos hän näin tekisi. If God dealt with wrongdoing immediately, Jos Jumala välittömästi reagoisi väärin tekemiseen, I'll tell you something. niin kerronpa jotain. You wouldn't have a speaker this morning. Teillä ei olisi puhujaa täällä tänä aamuna. I'll tell you something else. Ja kerron vielä jotain muutakin. All those seats would be empty. Kaikki nämä tuolitkin olisivat tässä salissa tyhjiä. You know, when I tell people God is going to deal with all the wickedness in the world, Kun nyt sanon ihmisille, että Jumala tulee tekemään jotain kaikelle maailmassa olevalle pahuudelle, many of them welcome that as good news. monet sanovat, että no mutta sehän on valtava hyvä asia. They say, great. Mahtavaa I've sanovat. been wanting God to get rid of all the wicked people for years. Mä olen odottanut vain sitä, että Jumala hoitaisi nämä pahat ihmiset pois näkyvistä jo vuosikausia. If only God would take away all the bad people, Jos Jumala vaan siirtäisi pois kaikki pahat ihmiset,
the rest of us could live in safety and peace. niin me muut voitaisiin elää rauhassa ja turvassa. There's something terribly wrong there. Siinä on jotakin hirvittävästi pielessä nyt. Most of the people who talk like that Sillä useimmat ihmiset, jotka näin puhuvat, are quite sure that it's always the other people ovat aika varmoja siitä, että näin sanoessaan he tarkoittavat aina muita, who are spoiling the world. jotka pilaavat maailman. God should take Hitler and Stalin and Saddam Hussein away. Jumalan pitäisi ottaa Hitler ja Stalin ja Saddam Hussein pois. I believe that God should send them to hell, they say. He sanovat, että olen ihan varma siitä, että Jumalan pitäisi lähettää nuo miehet helvettiin kadotukseen. They're quite happy that people like that should go to hell. He olisivat todella iloisia siitä, että tuon kaltaiset ihmiset joutuisivat kadotukseen. And they're quite sure that they're not bad enough to do so. Ja ovat aika varmoja siitä, että heidän pahuutensa ei johtaisi tuohon samaan lopputulokseen. A poll in America recently showed this. Eräs tutkimus Amerikoissa viime aikoina osoitti seuraavanlaisia lukuja. 70% of the Americans were sure they were going to heaven. Että 70% amerikkalaisista olivat varmoja siitä, että pääsisivät taivaaseen. And 70% were sure they knew someone who would go to hell. Ja 70% sanoi tietävänsä ainakin jonkun, joka joutuu kadotukseen. Now the figures don't add up, do they? No, nämä luvut ei oikein niin kuin sovi yhteen. Ei. Everybody was sure someone else would go to hell. Jokainen oli varma siitä, että joku toinen joutuisi kadotukseen. And nearly everybody was sure they would go to heaven. Ja melkein kaikki oli aika varmoja siitä, että menisivät taivaaseen. It's always somebody else who's causing evil in the world. Aina on kysymys siitä jostain toisesta, joka aiheuttaa sitä pahaa täällä And to maailmassa. people who think like that, it's good news that God is going to punish all the evil. Ja tuon kaltaisille ihmisille on hyvä uutinen se, että Jumala tulee kaikkea pahuutta rankaisemaan. All the sin, vice and crime in the world will one day be punished. Sillä kaikki synti ja pahuus tässä maailmassa tulee eräänä päivänä saamaan rangaistuksen. And God has fixed the date in his diary already. Ja Jumala on jo määrittänyt päivyriinsä tuon päivän, So nobody will escape. joten kukaan ei tule pääsemään pakoon. Do you know that in my country, Tiedätkö, että minun maassani 2/3 of all crimes go unpunished? 2/3 kaikesta rikollisuudesta ei koskaan saa rangaistusta. There are, in our big cities, no-go areas where the police do not go. Meillä on isoissa kaupungeissa sellaisia alueita, minne eivät edes poliisit uskalla mennä. A bit like the walled city in Hong Kong where Jackie Pullinger worked, On vähän niitä samoja alueita, missä Jackie Pullinger Hongkongissa teki työtään, where there were no police, jossa ei ollut poliisivoimia lainkaan paikalla. no law enforcement. Ei mitään lakia, joka pitäisi järjestystä yllä. And there are places now in England where the police will not go, Ja nyt on Englannissa sellaisia alueita, minne poliisit eivät menisi, where teenage men are raping women of 80 and 90. jossa teini-ikäiset miehet raiskaavat 8- tai 90-vuotiaita naisia, Where old people do not dare to go out of doors. jossa vanhemmat ihmiset eivät uskaltaudu oviensa ulkopuolelle. And the people perpetrating these crimes think they have got away with it. Ja ihmiset, jotka näitä rikoksia tekevät, ajattelevat, että pärjäävät kyllä ilman rangaistusta, That they will never be punished. että heitä ei koskaan rangaista. But God has been watching all of it. Mutta Jumala on tarkannut kaikkea tätä. Even our words that hurt other people have been recorded. Jopa meidän sanamme, jotka loukkaavat ihmisiä, ne on talletettu. And one day God will show all of us our whole life. Ja eräänä päivänä Jumala näyttää kaikille meille meidän koko elämämme. Including our words Ja siihen kuuluu meidän sanamme and our inner thoughts ja meidän ajatuksemmekin and feelings. ja tuntemuksemmekin, tunteemme. Now, how do you feel about that? No, miltäs tämä tuntuu? I wouldn't want my whole life to be shown to you on this screen Minä en haluaisi, että minun koko elämäni esiteltäisiin teille täällä Valkokankaalla. or a recording of everything I've said Tai- sent through the speakers. Tai että kovaäänisten kautta annettaisiin kuulua
minun sanojani, minun äänitettyjä sanojani. And God has it all recorded. Ja Jumalalla on kuitenkin kaikki äänitetty. And he will deal with all evil. Ja hän tulee tekemään selvää kaikesta pahasta. Now, if people really believed that, they would behave very differently. Jos ihmiset ihan oikeasti ymmärtäisivät tämän, niin he käyttäytyisivät hyvin toisella tavalla. But for 100 years we've been telling people God loves you, Mutta satoja vuosia olemme kertoneet ihmisille, että Jumala rakastaa teitä. and even saying unconditionally, Olemme jopa puhuneet, että ilman ehtoja. and so they have lost all sense of accountability to God. Joten he ovat kokonaan menettäneet sen käsityksen, että he ovat tilivelvollisia Jumalalle. No wonder they're not interested in the gospel of Christ. Eipä ole yllätys silloin se, ettei heitä kiinnosta They Kristuksen see evankeliumi, no point in it. koska he eivät näe siinä mitään syytä tai järkeä. Many of them don't believe they will even survive death. Monet heistä ajattelevat, etteivät he edes selviä kuolemasta. Never mind stand before God. to Ei sillä ole give an- mitään väliä, että seisoisi joskus Jumala edessä. The righteousness of God means that he will punish all evil. Se, että Jumala on vanhurskas, se tarkoittaa sitä, että hän rankaisee kaikkea pahuutta. But second, that he will banish all evil. Banish, turn out of the universe. Out. Um, Clean. yes, Yes. clean it all up. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että Jumala tulee puhdistamaan kaikesta pahuudesta tämä maailma. When he made this universe, he made it good. Kun hän teki tämän maailman kaikkeuden, hän teki sen hyvin. Siitä tuli hyvä. And he wanted it to stay that way. Ja hän olisi halunnut, että se olisi säilynyt hyvä. Everything in it right. Kaikki, joka siinä oli sisällä, että se olisi oikeassa asemassa. And Oikein. it was right. Ja niin se oli. But it has been ruined Mutta se on pilattu. by people doing what is right. Se on tuhottu sitä kautta, että ihmiset ovat tehneet, luulleet tekevänsä oikeita. That's a strange thing to say, Se isn't on it? outo asia sanoa. But the Bible says that Mutta Raamattu sanoo näin. about the nation of Israel. Israelin valtiosta There is a book called Judges, on kirja, jonka nimi on Tuomarien kirja. and in it there are some horrible things happening. Ja sen kirjan sisällä meille kerrotaan määrättyjä hirvittäviä asioita. A prostitute cut into little pieces, Siellä eläskin prostituoitu leikataan moniin osiin. and the pieces distributed around the country. Ja nuo palaset tuosta ihmisestä viskellään, jaellaan eri puolille maata. The Bible's not a book for children, Raamattu ei todellakaan ole mikään lastenkirja, but it's a tragedy that many people stop reading it when they become adult. vaan on kuitenkin surullista, että ihmiset lopettavat Raamatun lukemisen, kun heistä tulee aikuisia. And at the end of the book of Judges, it puts a finger on the problem. Ja tämän Tuomarien kirjan lopussa sormella oikein osoitetaan tätä ongelmaa sanoen, Said there was no king in those days, sanottiin, että tuona päivänä ei ollut kuningasta, so everybody did what was right. joten kaikki tekivät mielestään oikein In their own eyes. omissa silmissään. And that is precisely the problem with Finland today. Ja tämä on juuri se Suomen ongelma tänä päivänä. Your people are doing what is right Ihmiset tekevät sitä, mikä on oikein in their own eyes. omissa silmissään. Very few people think they're doing anything wrong. Hyvin harva sanoo tai uskoo tekevänsä mitään väärin. They're doing what they think is right. He tekevät sitä, mitä itse ajattelevat olevan oikein. When two men or two women get married, Kun kaksi miestä tai kaksi naista avioituvat, they are convinced they are doing what is right he ovat varmoja siitä, että he tekevät sitä, mikä on oikein in their own eyes. omissa silmissään, omassa mielessään. When babies are aborted, Kun lapsia abortoidaan, the women are sure they're doing right naiset ovat varmoja siitä, että tekevät oikein in their own eyes. omasta mielestään. When people divorce their partners and marry someone else, Kun ihmiset eroavat aviopuolisosta ja menevät ja naivat jonkun toisen henkilön,
They are sure they're doing what is right He ovat varmoja siitä, että tekevät sen, mikä on oikein in their own eyes, omissa silmissään. even though Jesus called that adultery. Vaikka Jeesus nimittää tuota aviorikokseksi. Everybody's doing what is right Kaikki tekevät sitä, mikä on oikein in their own eyes. omissa silmissään. And I suppose the national anthem of sin is this. Ja oletan, että oikeastaan synnin kansallislaulu kuuluu näin. I did it my way. Minä tein sen tavallani, omalla tavallani. I was in Berlin with Cliff Richard. Olin Berliinissä Cliff Richardin kanssa. He was a member of our church. Hän oli seurakuntamme jäsen. I baptized him. Minä olen kastanut hänet. He said in his autobiography, Hän sanoo omassa elämänkerrassaan, David Pawson washed me, rinsed me and hung me up to dry. että David Pawson pesi minut, puristi minut kuivaksi ja huuhteli minut ja nosti minut kuivamaan. And I never felt so clean in all my life. Enkä ole koskaan elämässäni kokenut itseäni niin puhtaaksi. Well, we were in Berlin together, No me olimme siis Berliinissä yhdessä. and he sang a song that he had just written. Ja hän lauloi erään laulun, jonka hän oli juuri säveltänyt. It was called Sen nimi oli I Did It His Way. Minä tein sen hänen tavallaan. Lovely song. Ihastuttava laulu. And then he was told never to sing it again Ja sitten hänelle sanottiin, että hän saa koskaan sitä laulaa toista kertaa. because of the copyright I Did It My Way. Et copyright, tämän I Did It My Way-laulun, tein sen tavallani laulun copyrightin tähden. So I heard him sing that. Joten olen kuullut hänen laulavan sen laulun. Nobody else since has ever heard it. Mutta kukaan muu ei sen jälkeen ole sitä laulua kuullut laulettavan. I don't think it would win the Eurovision, En usko, että se voittaisi Eurovision laulukilpailuja. but it was a lovely song. Mutta se oli aivan ihana laulu. That when he reached the end of his life, Ja kun hän tuli elämänsä loppua kohden, he wanted to be able to say, I did it his way. hän halusi voida sanoa, minä tein sen hänen tavallaan. That's what king means, Tätä sana kuningas tarkoittaa, to do it his way. että tehdään se hänen tavallaan. And that's why the book of Judges says, there was no king in Israel. Senpä tähden tuomarien kirja päättyy tuohon jakeeseen, että silloin ei Israelissa ollut kuningasta. Every man did what was right in his own eyes. Kaikki tekivät sitä, mikä oli oikein heidän omasta In mielestään. other words, every man was their own king. Joka tarkoittaa toisin sanoen sitä, että jokainen oli oma kuninkaansa. Everybody was doing what was right in their own thinking. Jokainen teki sitä, mikä oli oikein heidän omasta mielestään. And the result was chaos, Ja tuloksena oli täydellinen kaos. untold problems for the people of God, Ratkomattomia ongelmia Jumalan kansalle. a disintegration of the nation, Kansakunnan tämmöinen sirpaloituminen. one tribe destroying another. Toinen heimo tuhoamassa toista. Precisely what is happening in our world. Täsmälleen samaa, mitä meidän maailmassamme tapahtuu. Now God has written off this world. Jumala on kirjoittanut tämän maailman käsikirjoituksen. In God's eyes, it is now too polluted. Jumalan silmissä tämä maailma on nyt liian saastunut. It is no longer a good universe. Se ei ole enää hyvä maailmankaikkeus. Even nature has been corrupted. Jopa luonto on korruptoitunut. And so God has put a date in his diary when he will bring this universe to an end. Joten Jumala on siis omaan kalenteriinsa määrittänyt päivän, jolloin tämä maailmankaikkeus, sen aika päättyy. it is beyond redemption. Sitä ei voida enää lunastaa. And God is determined to have the universe he wanted. Ja Jumala on päättäväisesti päättänyt saada aikaan sellaisen maailmankaikkeuden, mikä hänen aikomuksissaan alun perinkin oli. When he has destroyed this one, Ja kun hän on tämän maailmankaikkeuden he is tuhonnut, going to make a new one, hän luo uuden. a new planet Earth, Uuden planeetta maan and a new outer space. ja uuden avaruuden. That's what the Bible means by a new heaven and a new earth. Tätä
Raamattu tarkoittaa sanoessaan uuden taivaan ja uuden maan. And we are the only people who know this. Ja me olemme ainoita ihmisiä, jotka olemme tästä totuudesta We tietoisia. should be telling everyone. Meidän tulisi kertoa tätä kaikille. There's a whole new universe coming. Tulee aivan uusi maailmankaikkeus. Most people I talk to are in a panic. Monet ihmiset, useimmat heistä, joiden kanssa minä keskustelen, ovat aivan paniikissa. About the pollution of this one. Tämän maailmankaikkeuden tuhoutumisesta, saastumisesta. I'm not in a panic. Minä en ole paniikissa. I am concerned about our environment. Totta kai olen huolissani meidän ympäristöstämme. I feel sad that we humans are destroying the creation of God. Olen surullinen sen tähden, että me ihmiset tuhoamme Jumalan luomaa luontoa. I am sad that every day we destroy at least one species that God created. Olen surullinen siitä, että joka päivä tuhoamme ainakin yhden lajin niistä lajeista, jotka Jumala loi. But I'm not in a panic. Mutta en ole paniikissa. As the people are who think this is the only earth we will ever have. Niin kuin nuo ihmiset, jotka ajattelevat, että tämä on se ainoa maapallo, mikä meillä koskaan tulee olemaan. I'm looking forward to a new earth Minä innolla odotan uutta maata and a new space, ja uutta taivasta. a whole new universe. Ihan uutta maailmankaikkeutta. And we're told one main thing about that universe. Ja meille on kerrottu yksi tietty asia, ydinasia tuosta maailmankaikkeudesta. It's in Peter's second letter. Toisessa Pietarin kirjeessä. There will be a new heaven and a new earth Että tulee uusi taivas ja uusi maa, in which righteousness dwells. missä vanhurskaus asuu ja hallitsee. Nothing in that new universe will ever pollute it. Mikään tuossa uudessa maailmankaikkeudessa koskaan tulee saastuttamaan sitä. Either physically or morally. Ei fyysisesti eikä moraalisesti. Isn't that good news? Eikö tämä ole ilosanoma, evankeliumi? No, it's bad news. Ei. Se on todella huonoja uutisia. Which of you could be put in that universe without polluting it? Kuka teistä voitaisiin laittaa tuohon uuteen maailmankaikkeuteen ilman, että saastuttaisit sitä? I know if God put me as I am in that universe, I'd ruin it Minä very tiedän, quickly. että minä itse olen sellainen, jos Jumala minut laittaisi nykyisessä olotilassani tuohon maailmankaikkeuteen, minä tuhoaisin sen. I'd spoil it for myself and everybody else. Pilaisin sen ympäristön itseltäni ja kaikilta muilta. That's bad news. Sehän on huonoja uutisia silloin. Because if God will only allow into that new universe people who are as righteous as He is righteous, Sillä jos Jumala sallii tuohon uuteen maailmankaikkeuteen tulevan vain sellaisia ihmisiä, jotka ovat yhtä vanhurskaita kuin hän, as holy as He is holy, yhtä pyhiä kuin hän on pyhä, as perfect as He is perfect, yhtä täydellisiä kuin hän on täydellinen, which of us stands a chance of getting there? kenellä meistä on pienintäkään mahdollisuutta päästä sinne sisään? Now, this is the basic problem of the Bible. Tämä on oikeastaan nyt Raamatun perusongelma. People often read this book to find a solution to their own problems. Ihmiset usein lukevat tätä kirjaa löytääkseen ratkaisun omiin ongelmiinsa. They think it's a compendium of God's solution to our problems. He ajattelevat, että tämä on tämmöinen kokoelmateos Jumalan ratkaisusta meidän ongelmiimme. That is to mistreat the Bible. Näin Raamattua käsitellään todella väärin. This is not a collection of God's answer to your problems. Tämä ei ole Jumalan vastausten kokoelma sinun ongelmiisi. And if you read it for that, you'll be disappointed. Ja jos luet tätä tuo ajatus mielessäsi, tulet pettymään. From beginning to end, this book is about God's problem. Tämä kirja alusta loppuun asti kertoo Jumalan ongelmasta, Not about our problems. ei meidän It's ongelmista. about His problem. Siinä on kysy hänen ongelmastaan. And His problem is clearly understood by many people today. Ja hänen ongelmansa kyllä
monet ihmiset selvästi sen käsittävät The nykyään. problem is, what do you do with rebellious kids? Kysymys on ja kuuluu ja ongelma on se, että mitä teet kapinallisten lastesi kanssa? What do you do with children who don't love you? Mitä teet sellaisille lapsille, jotka eivät rakasta sinua? What do you do with children who deliberately disobey you? Mitä teet lapsille, jotka kirjaimellisesti ja tahallaan ovat sinulle tottelemattomia? What do you do with children who as soon as they can will run away from home? Mitä teet sellaisille lapsille, jotka niin pian kuin mahdollista lähtevät omille teilleen kotota And do it their own way, ja haluavat tehdä sen omalla tavallaan, even if it destroys them? vaikka se tuhoaisi heidät? What do you do with children who are high on drugs? Mitä teet sellaisten lasten kanssa, jotka ovat huumeiden käyttäjiä, ovat koukussa huumeisiin? These are the problems of parents all over the world. Nämä ovat maailman kaikkien vanhempien ongelmia, And kaikkialla. this is God's problem. Ja tämä on Jumalankin ongelma. He created us to be righteous people Hän loi meidät ollaksemme vanhurskaita ihmisiä, who would love him and keep his commandments, jotka rakastaisimme häntä ja pitäisimme hänen käskynsä, who would say the right way to live is God's way, jotka sanoisivat, että oikea tapa elää on se Jumalan tapa elää, and who are deliberately and on a wide scale going against God's way of life. jotka aivan tieten tahtoen tarkoituksella tekevät juuri Jumalaa vastaan koko elämänsä ajan. And that is being reflected in pop songs of today. Ja tämä kaikki myös ikään kuin kuvastuu nykyajan suosituimmissa That's God's poplauluissa. problem. Se on se Jumalan ongelma. What could he do about it? Mitä hän saattoi tehdä asialle? Well, he could wipe them all out and start again. No, totta kai hän pystyisi pyyhkäisemään kaikki pois ja aloittamaan jälleen alusta. And he did that once. Ja näin hän kerran tekikin. But he's promised not to do it again. Mutta hän on luvannut, ettei hän koskaan sitä tule It was toistamaan. in the days of Noah. Sillä Noan päivinä And there was only one man oli vain living yksi right. mies, joka eli oikein. Only one man who was righteous. Ainoastaan yksi vanhurskas. His name was Noah. Hänen nimensä oli Noa. And God said, I'm going to destroy everybody else. Ja Jumala sanoi, että tulen tuhoamaan kaikki muut. But because God recognizes the head of a family, Mutta koska Jumala myös arvostaa oikein perheen päätä, he said, Noah, you are a righteous man. hän sanoi, Noa, sinä olet vanhurskas In mies. spite of all that everybody says about you. Ja huolimatta siitä, mitä kaikki muut sinusta sanovat, Build me a boat, rakenna minulle laiva. and I'll rescue you and your wife Ja minä pelastan sinut ja sinun vaimosi and your 3 sons ja 3 poikaasi. and your 3 daughters-in-law. Ja nämä 3 poikiesi vaimoa. I will save your family Minä pelastan sinun perheesi, alone, ainoastaan teidät. but everybody else goes. Mutta kaikki muut menehtyvät. That's how I know that God loves righteousness more than people. Tästä minä näen ja ymmärrän, että Jumala rakastaa vanhurskautta He enemmän kuin destroyed ihmisiä. an entire generation Hän tuhosi kokonaisen sukupolven, because they lived unrighteously. koska he elivät epävanhurskaasti. And we know in detail what their life was like. Ja me tiedämme aivan tarkalleen, millaista heidän elämänsä Their oli. society was full of 2 things: Heidän yhteiskuntansa oli täynnä 2 asiaa. perverted sex Tällaista epänormaalia, perversiä seksiä and violence. ja väkivaltaa. And those are exactly the 2 things spreading in the whole world today. Ja nämä ovat täsmälleen ne samat 2 asiaa, jotka leviävät koko maailmassa tänä päivänä. And they go together. Ja ne kuuluvat yhteen. When you treat someone else in a bad sexual way, Kun sinä kohtelet jotakuta väärin seksuaalisesti, you are treating them with violence. niin silloin kohtelet heitä väkivaltaisesti. We say you are violating them. Me sanommekin silloin niin, että sinä käyttäydyt väkivaltaisesti, vahingoitat heitä. And a society that does not use sex in God's way will become a violent society. Ja sellainen yhteiskunta, jossa ei
seksuaalisuutta käsitetä niin kuin Jumala sen käsittää, niin siitä tulee väkivaltainen And that is yhteiskunta. exactly what happened in Noah's day. Ja tätä juuri tapahtui Nooan aikana. And Jesus said the end of this world will be exactly the same as in Noah's day. Ja Jeesus sanoi itse, että tämän ajan loppuessa yhteiskunta tulee olemaan samanlainen kuin elämä oli Nooan aikana. People will be living for food and sex. Ihmiset elävät vain ruoan ja seksuaalisuuden tähden. And the result will be violence. Ja lopputuloksena tästä tulee olemaan väkivalta. The Bible is very up to date, isn't it? Raamattu on hyvin ajankohtainen, eikö olekin? So God has fixed a day in his diary Joten Jumala on siis jo ennalta määrännyt päiväkirjaansa, kalenteriinsa päivän, when he will punish all evil milloin hän rankaisee kaikkea pahaa and push it all out of his universe ja työntää sen syrjään maailmankaikkeudestaan and create a new universe ja luo uuden maailmankaikkeuden, which will be full of righteousness, joka tulee olemaan täynnä vanhurskautta, unpolluted by anyone. jota kukaan ei voi saastuttaa. That's my gospel. Tällainen on minun evankeliumini. But that's bad news so far. Mutta tähän asti tämä on ehkä vain huonoja uutisia. If no one will be allowed in Jos ketään ei lasketa sisälle, unless they are righteous, jolleivät ole vanhurskaita, good, hyviä, perfect, täydellisiä, just like God. niin samanlaisia kuin Jumala, Now I come to the real good news. niin nyt tulemme niihin todellisiin hyviin uutisiin. And first it must be bad news. Mutta ensin täytyy kuulla nämä huonot uutiset. You will never be good enough yourself. Sinä itse et koskaan tule tarpeeksi hyväksi. You will never be as good as God, Sinusta ei koskaan tule yhtä hyvää kuin Jumala. as holy as he is holy, Ei yhtä pyhää kuin hän on pyhä. as righteous as he is righteous. Ei yhtä vanhurskasta kuin hän on vanhurskas. Therefore, you can never qualify yourself to live in God's future universe. Siksi et koskaan itse pysty saattamaan itseäsi kelvolliseksi Jumalan The maailmankaikkeuteen. alternative will be to shut out of it. Vaihtoehtona on vain, että jää ulkopuolelle. And that is what hell means. Ja tätä kadotus tarkoittaa. Hell is to be shut out of God's new heaven and earth. Tämä kadotus, helvetti, tarkoittaa sitä, että tulee ulos luetuksi Jumalan uudesta taivaasta ja maasta. So that you do not pollute it, Joten koska sinun ei sallita sitä saastuttamaan, but it will be a place where everybody is polluted. vaan se tulee olemaan kadotuspaikka, jossa kaikki ovat saastutettuja. That's why I got the fear of hell when I watched the Eurovision song. Sen tähden minulle tuli tuo kadotuksen pelko, kun katsoin Eurovision laulukilpailuja. Because those masks and costumes looked exactly like demons. Sillä nuo käytetyt puvut ja maskit näyttivät täsmälleen demonien ulkoasulta. And I thought, fancy being shut up with that forever. Ajattelin, että onpa se jotakin tulla ulos luetuksi tuon tähden iankaikkisuudesta. Really put the fear of God into me. Tuo laittoi minut todella pelkäämään Jumalaa. To be shut up with polluted people Että joutuu ulos lasketuksi, luetuksi kaikkien saastuneiden ihmisten keskuudessa. But God never intended hell for human beings. Mutta ei Jumala ole koskaan kadotusta suunnitellut ihmisille. He had to prepare it for the devil and all his angels. Hänen piti valmistaa se sielunviholliselle ja kaikille hänen enkeleilleen. 1/3 of the angels rebelled against God's rule. 1/3 enkeleistä oli kapinallisia Jumalan käskyjä kohtaan. Led by an angel called Satan. Ja heitä johti eräs enkeli, jonka nimi on Saatana. And they rebelled against the kingdom of heaven. Ja he kapinoivat siellä Jumalan valtakunnassa. Now, angels were created immortal. Enkelit luotiin kuolemattomiksi. Angels cannot die, Jesus said. Ne eivät voi kuolla, sanoo Jeesus. And therefore God had to prepare a place
for those fallen angels to shut them out of his universe. Senpä tähden Jumalan tuli luoda paikka näille langenneille enkeleille, jotta ne voidaan pitää poissa hänen uudesta luomakunnasta. No human being need go there. Eikä yhdenkään ihmisen tulisi tarvis mennä sinne. But if we choose to be like them Mutta jos me valitsemme ja haluamme olla heidän kaltaisiaan, and say, I have no king ruling over me, sanoen, että minulla ei ole kuningasta, joka minua hallitsee. I will do what is right in my eyes. Minä teen sitä, mikä on oikein omissa silmissäni. Then you too will be shut out with them. Niin silloin sinut myös jätetään sinne ulkopuolelle heidän kanssaan iankaikkisesti. Forever. Iankaikkisesti. And that is the most horrific prospect for anybody. Ja se on se kaikkein hirvittävin kohtalo kelle tahansa. So what is the good news? Joten mikä on nyt se hyvät uutiset, evankeliumi, ilosanoma? Here it is. Tässä se on. We will never be able to make ourselves good enough for God. Me emme koskaan kykene itse parantamaan itseämme Jumalalle tarpeeksi hyviksi. But God has offered to share his righteousness with us. Mutta Jumala on tarjoutunut jakamaan oman vanhurskautensa meidän kanssamme. That is the heart of the gospel. Tässä on evankeliumin ydin. But it's not the gospel I hear preached. Mutta tämän kaltaista evankeliumia en kuule The saarnattavan. heart of the gospel is an offer of righteousness. Sillä evankeliumin ydin on vanhurskauden tarjous. It's God saying you will never be good enough yourself. Siinä Jumala sanoo, sinä et ikinä kykene parantamaan itseäsi tarpeeksi hyväksi. But I can make you good enough. Mutta minä voin tehdä sinusta tarpeeksi hyvän. I can turn a wicked person into a righteous person. Minä voin pahasta ihmisestä muovata vanhurskaa. I can turn a sinner into a saint. Minä voin tehdä syntisestä pyhän. I can make a bad person into a good person. Voin tehdä pahasta ihmisestä hyvän ihmisen. And that's what it means to be saved. Ja tätä tarkoitetaan, kun sanotaan, että pelastutaan. In my Bible, Minun raamatussani. salvation is to be made perfect. Minun raamatussani pelastus on samaa kuin, että tehdään täydelliseksi. To be saved from all my sins. Että pelastutaan kaikista minun synneistäni. That's why Jesus was called Jesus. Sen tähden Jeesusta kutsuttiin Jeesukseksi. Not because he would save people from hell. Ei sen tähden, että hän pelastaisi ihmisiä kadotuksesta. That's a bonus thrown in. Se on vaan tämmöinen lisäbonus, joka on siinä mukana kylkiäisenä. Jesus wasn't sent here to save us from hell. Ei Jeesusta lähetetty tänne pelastamaan meitä kadotukselta. But that's the gospel that is so often preached. Vaikka tämä onkin evankeliumi, jota niin usein saarnataan näin. If the gospel is a fire insurance policy, Jos evankeliumissa on kysymys palovakuutuksesta, it's to be saved from sins, plural. siinä on kysymyksessä se, että pelastutaan synneistä monikossa. All of them. Kaikista synneistä. And only God can do that with a person. Ja vain Jumala voi tämän aikaan saada ihmisessä. My wife has tremendous faith, Minun vaimollani on aivan ihanan valtava usko. but there is one thing I teach that brings her to the brink of doubt. Mutta eräs minun opettamani asia antaa hänelle pikkusen epäilystä. And she confesses that she finds it very hard to accept. Ja hän tunnustaa, että tätä seikkaa hänen on vaikea hyväksyä. It's when I tell her that one day her husband will be perfect. Se on se, että kun minä sanon hänelle, että tulee päivä, jolloin hänen aviomiehensä tulee olemaan täydellinen. And she said, if I based my faith on experience, I couldn't believe it. Hän sanoo, että jos minä perustaisin uskoni kokemukseen, niin en But she kykenisi said, tuota uskomaan. I'll try to base my faith on the promises of God. Mutta yritän perustaa uskoni Jumalan lupauksiin, hän sanoo. And that is the promise of God. Ja tässä on se Jumalan lupaus. He's only just started with me. Hän on vain vasta päässyt tähän alkuun minun kohdallani. I'm not saved yet. Minä en ole vielä pelastettu. And I never tell people I am. Enkä koskaan edes sano ihmisille, että minä olen Because it's pelastettu. simply not true. Koska se yksinkertaisesti ei ole totta.
I'm being saved. Minua pelastetaan, sanoo. I'm on the way of salvation, Olen matkalla pelastukseen. but I'm looking forward to being saved. Ja innokkaasti odotan sitä, että minut pelastetaan. Do you look forward to being saved or do you look back on it? Odotatko sinäkin innolla sitä vai katseletko sitä jonnekin taaksepäin? Most Christians I meet are looking back. Monet uskovat katsovat ikään kuin They menneisyyteen. say to me, I was saved 20 years Ja ago. sanovat, että minä pelastuin 20 vuotta sitten. Or they say, we had 7 people saved last Sunday night Tai in our sanovat, church. että meidän seurakunnassamme 7 ihmistä pelastui viime sunnuntailta. No, you didn't. Ei niin tapahtunut. You began to be saved 20 years ago. Sinä aloit tulla pelastetuksi 20 vuotta You sitten. had 7 people who began to be saved last Sunday. Ja viime sunnuntaina 7 ihmistä alettiin pelastaa teidän But seurakunnassa. are you telling me they were perfect? Mutta sanotko tosissasi, että he olivat täydellisiä? There's a long way to go. Vielä on matkaa jäljellä. It takes a lifetime of faith to be saved, Koko elinaika menee uskossa, että pelastuu. not a moment. Ei se tapahdu hetkessä. And until I'm perfectly restored to the image of God, Ja kunnes minut ennalleen asetetaan täydellisesti Jumalan and kuvaksi, there's no trace of sin left in me, eikä minussa ole enää synnistä jälkeäkään, I'm not saved yet. niin siihen mennessä minä en vielä ole I'm pelastettu. just checking the time. Tarkistan vaan tässä vähän aikaa. You know, one of the most common comments I get after teaching is this. Ehkä yksi kaikkein useimmiten saamani palaute tällaisen opetuksen jälkeen on seuraava. Well, Mr. Pawson, you've certainly given us something to think about. No hyvä, herra Pawson, olet kyllä todella antanut meille ajattelemisen aihetta. And it's in a kind of tone of rebuke, Ja se on tietyllä tavalla jonkinnäköisen nuhteen sävyssä annettu. as if they're saying, Mr. Pawson, I didn't come to the meeting to think. Se kuulostaa melkein siltä, kuin he sanoisivat, että herra Pawson, minä en kyllä tullut kokoukseen ajattelemaan. I want you to love God with all your mind. Mä haluan, että te koko mielellänne rakastatte And Jumalaa. the greatest unexplored territory in the world is between your ears. Ja tosiasiassa maailman suurin valloittamaton alue on teidän korvienne välissä. So I don't make any apology for making you think. Joten en pyytele lainkaan anteeksi sitä, että saan teitä vähän ajattelemaan. I want you to think for yourself, Haluan, että ajattelette itsenne tähden, but to think God's way mutta että ajattelette Jumalan tavalla. and think his thoughts after him Ja ajatelkaa hänen ajatuksiaan and feel his feeling ja kokekaa hänen tuntemuksiaan. and know his heart as well as his mind. Ja tuntekaa hänen sydämensä samalla kun tunnette hänen mielensä. And then to go out and do his will. Ja sitten menette ja toteutatte elämässänne hänen tahtonsa.